dialogin ekvalisointia ja kompressointia. Nähdään ensi viikossa samaan aikaan. Aamulla kun herättiin, niin silleen oli sen fiilis takaraan, että nyt ei kaikki ole niin kuin pitää. Sä et enää ole ihan yhtä onnellinen vissiin tämän jutun kanssa. Ja sama ei tunnu enää missään. Et sitten täytyy hakea niin kuin isommat ja isommat kiksit aina jostain. Pitäis varmaan puhua yhdestä jutusta. Olavi tarjosi meille just aika erikoista keikkareissua. No joo. Vähän pitempi, 3 viikon reissu. Ah, mihin? Kiinaan. Kiinaan! Kuvitellaan, että siinä on aikamoinen depissit, kun se rundi loppuu ja jotkut kestää sitä ihan hyvin, mutta jotkut menee psykoosiin.